Tiesitkö, että sairaala KL on ollut myös monessa asiassa edelläkävijä Suomen esteettisessä plastiikkakirurgiassa? Vuonna 2006 meillä aloitettiin yläluomileikkaukset radiofrekvenssineulalla, joka on edelleen tosi hyvä ja lähes veretön tapa tehdä se leikkaus. Tällä hetkellä leikkausmäärä lähentelee noin 10 000 yläluomea. Vuonna 2009 meillä otettiin ensimmäisenä käyttöön niin sanottu BodyEt-rasvaimulaite, joka mahdollisti myös helpot ja luotettavat rasvan siirrot. 10 vuotta sitten meillä aloitettiin myös ensimmäisenä Suomessa Motiva rintaimplanttien käyttö. Ja nyt meillä aloitetaan Motiva 2 rintaimplantilla, joka helpottaa lihaksen päälle asettamista ja mahdollistaa vielä pienemmän leikkausarven. Jo vuodesta 2004 alkaen meillä on tehty abdominoplastian eli vatsankiristyksen yhteydessä niin sanotut tension suturat, joka mahdollistaa sen, ettei sinne tarvitse jättää niitä dreenejä eli laskuputkia ollenkaan. Ja vuoden 2004 jälkeen niitä ei ole kertaakaan vatsankiristysleikkauksen yhteydessä meillä laitettukaan. Vuonna 2016 meillä tehtiin ensimmäiset kokeet professori Timo Ylikomin rasvauutteella. Siitä on pikkuhiljaa muodostunut tuoteaine Tiens, joka on meillä klinikassa nyt ihan arkikäytössä. Vuosien saatossa meistä on muodostunut myös Suomen suurin sukupuolen korjauksiin erikoistunut klinikka yksityisellä puolella. Ja sitä me aiotaan kasvattaa jatkossakin, tietysti muuta plastiikkakirurgiaa unohtamatta. Jos haluat lisää tietoa, niin sitä löytyy meidän nettisivuilta.